Triple kill. Ripuli kuolema. Ripulikuolema. Onko joku ikin, kukaan hukkuu ripuliin ja kuolla tukehtua? Mitä? Kaikki vaan pitää jotain kuumia. Jep. Just kun mä vittu sain tää Odinin, se vaihtui just väärä aika. Mä 8 tappaa. Mä näin ton ruusun. Etkä nää. Oli vähän nolla näköistä. Vähän. Mä oon vihu. Pathetic. Hei, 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 mä tuun ikinä pääsee eroon tästä tuoseesta. Aha. Mikä se turti? Liikkeestä päähän. Lintikka jo. Noi kusuttaa. Me johetaan. Okay. Wow. Miksi mä kuolen koko ajan? Se on taas se asia erikseen. Mä asuin sitä päähän. Et vaan tuli lumipallo naamaan. Mitä tapahtuu? Voidaanko vaan kaikki mennä tähän? Mitä tapahtuu? Lapeuseesta.
mä tapoin joku neljä tippi tänne. Jep. Mäkin tuun täältä. Oh. Ne enää usko. No vittu. Miks me pelataan kanada? Dominating. Yes. Vittu. Mä sen tappo. Minä. Miksi sä tapoit sen? Onko sä tappanut sitä? Sulla oli puukku kädessä. Mä en ikinä pääsi erotepaa. No voi nyt, kun mulla on tää vitu oppi vieläkin. Pitääkö kulma? Tää on vittu tapa. Perse. You disappoint me. Pidä vaan kun kuulmaa, jos odotan, että tulee. Miks ne vieläkin menee tänne? En mä tiiä. Ne ampuu suoraan noit lumipalloja tänne. Jep. Ei, se sai mut. Ei, tuu takasi. Oli ihan viitu pitkä toi lista. Eikä vaihto aseen tossa just. Klassikke. 7-8 brimmiin. Peppu oikeel. Peppu oikeel. Sä, mitä sä sanoit? Peppu oikeel. Peppu oikeel. Peppu oikeel. Ruus, onks sä ok? Oi. Enemy kill. No Ruusu ei pelannu enää. No en mä jaksin, mä me oltiin on vikassa, kun oli pistoli. No anuu. Oli kunnon kusutus. Varmaan toi Sake sai. Mä tapoin ihan vitusti. Mäkin, ja puolet niistä oli vaan siitä, kun mä olin siinä. Mä en oo kertaakaan vittu siinä teille.